Ihan on 74-vuotias kuule, stadilainen Kimma. Joo, ihan paljasjalkainen vielä, ei ole sukkia jalassa kuule. Mä tuolta Facebookista löysin senioriseuran mainoksen ja vähän kerroin tilanteesta, mikä on, että äiti tarvitsisi vähän semmoista niin kuin apua arkeen. Hän ei mielellään päästä ketään, niin kuin, ketään asuntoonsa. Että ei mitään. Sitten äiti oli, että ei missään nimessä tommosia, että ei hän. Kerran viikossa. Niin siis me suunnitelma ollaan käymään 2 kertaa, mutta siis kerran viikossa. Joo. Elokuun viimeinen päivä kävi ekaa kertaa. Ekaa kertaa. Niin. Ei se vielä lopeta, kun niin on luona. Ekaa kertaa kävi elokuun. Niin. Meistä oli 31. päivä, niin silloin kävi ekaa kertaa. Ja siitä joka viikko on käynyt sitten. Joo. Mies tässä vaan pötköttelee ja Karita tekee työstä. Mulle on tärkeää just ollut, että on ihminen, jolla mä saan jutella, kun mä oon yksin täällä. Niin kyllä. Niin paljon yksin. Painottu siihen keskusteluun. Kyllä. Etupäässä se on mulle kaikista tärkeintä. Niin kyllä. Että se auttaa henkisen hyvinvointiin. Joo, kyllä. Ja sitten monesti juodaan kahvit. Ja Karita on tuonut mulle pullaa. Niin. Niitä on herkuteltu sitten. Joo. Äiti saa siinä jutustella ja Karita tekee tehtävät, mitä on äitillä. Haluaa, että tehdään pyykinpesua ja lattianpesua ja on ruoanlaittoa ja tämmöistä, mihin hän itse ei kykene. Ehdottomasti äitin elämään tuonut semmoista eloa ja valoa. Aina väli voi tulla itkukin, kun se lähtee. No nyt se ei tule, kun tässä sitten viikon päästä. Niin. Niin, on se pitkä aika odottaa. Sitten on kuitenkin se kohokohta, viikon niin, kohokohta. Se on viikon kohokohta. Niin, kohokohta. Niin, kyllä. Joo, näin on.